Vauhtia, vauhtia, vauhtia. Olen melkein lähellä. Hui. Väistetään. Painoin vähän kaasua, niin pääsin ylös vuorella ennen herraa. Ja se hyvä homma. Joka päivä kun me tullaan tähän liikennevalohybliin, nämä on ihan punaiset. Kauan sitten isi oli tapahtunut silleen, että me oltiin katsonut ikkunasta, mitä tapahtuu. Yksi avoaudi oli ajanut isi ylinopeutta Sammon kadulla. Ja poliisit yritti pysäyttää, mutta ei saanut sitä kiinni. Ja se ajaa liian kovaa. Isi, mä tottelen sua pyöräilyhommissa. Joka aina mä tottelen sua. Joka päivä. Mä tottelen naisiakin. Isi, voitko työntää? Eikö et saa mua kiinni. Työnnä. Onko tässä vielä vähän ylemmäkin? Nyt voit työntää. Isi sähkövoimilla. Haiha! Jaksan tätä. Menoa vain. Pyöräileminen on kivaa.